Kun sä saat tän aquagymin, niin sä saat siinä tän aquagymin ja sitten sä saat tän pumpun. Ja nyt me näytetään, miten tää täytetään. Täällä päässä on tämmönen korkki, niin sen ruuvaat auki ja sisällä on venttiili, jota voi painaa. Kun sä painat sen alas, niin silloin sinne voidaan laittaa vettä, ja kun sä painat sen ylös, niin silloin se sulkee sen venttiilin ja silloin sinne voidaan laittaa ilmaa. Kun tää on ihan tyhjänä, niin ennen kuin me laitetaan sinne vettä, niin laitetaan sinne pikkasen ilmaa, että se suoristuu ja se on meidän helpompi täyttää. Tässä pumpussa on tämmöiset kierteet, niin pidä venttiili ylhäällä ja sen jälkeen paina tää alas. Täällä on semmoset hakaset, mitkä menee paikalle ja kierrät oikealle, eli myötäpäivää. Ja silloin se jää tänne tiukasti kiinni. Nyt se on tässä kiinni, jolloin sitä voidaan pumpata. Ja sitten vaan tällä pumpulla pumpataan. Sitten me voidaan ottaa tästä tää venttiili irti, käännetään vastapäivää ja noin. Ja nyt me on saatu se suoristettua vähän, niin nyt me voidaan laittaa sinne sitten sitä vettä. Kun lähdet täyttämään tätä aquagymia, niin painat siitä se venttiili alas. Ja silloin sieltä pääsee kyllä ilmaa pois, mutta nyt kun me suoristettiin, niin sinne on helpompi laittaa. Erittäin hyvä väline, millä tähän on helppo laittaa vettä, on tämmönen käsisulku, koska se on just sopivan kokoinen tuohon päähän. Ja sit vaan laittaa vettä. Ja täältä kyleestä sä voit sitten katsoa, että miten paljon sä haluat sinne laittaa painoa. Sitten kun oot laittanut sinne sen veden, niin sit vaan painat venttiiliä siten, että se nousee takaisin ylös, niin sit se vesi ei pääse sieltä pois. Sitten kun sulla on se vesi siellä, niin sitten pidä huoli, että venttiili on ylhäällä. Laitetaan taas pumppu kiinni, kierretään myötäpäin. Sitten pumpataan tää loppu aquagymi kovaksi, niin sit silloin on hyvä reenata, kun se on jäykkä ja jämäkkä. Sitten vaan otetaan pumppu pois, noin, ja laitetaan korkki kiinni, noin, ja nyt se on valmis treenaamaan, eikä vuoda vettä.